Jatketaanpa tuohon edelliseen vielä sen verran, että tehdään tähän meidän palvelimelle virtual hosti. Eli nyt jos me oltaisiin Facebookin kehittäjiä, niin mehän ei tietenkään kehitettäisi siellä facebook.comin alla. Eikä me nyt välttämättä kehitettäisi niin kuin localhost kautta www:ssäkään. Me voitaisiin kehittää vaikka facebook.local-osoitteessa. No nythän tämä ei, tämä mun koneeltahan ei, tällaistähän ei ole olemassa. Pitäisi nyt keksiä tähän näin. No, siihen tarvitaan kolme juttua, eli mennään tuonne ETC-kansioon ja Apache-kansioon. Eli ensinnäkin luodaan sellainen sivu, eli tuolla täällä Sites Available-kansiossa meillä on olemassa tällainen defaultti. Tämä kertoo, missä se on se meidän serverin ruutti kansio. Eli kopioidaan tämä tästä. Facebook.confiksi. Ja sitten vähän käydään editoimassa sitä. Eli otetaan käyttöön tuosta tuollainen server name, ei mennä minne example.comiin, vaan laitetaan tähän, että facebook.local. Ja missä se meidän facebook.local sijaitsee? No sijaitsee nyt siellä home kautta foo kautta www, eli siellä on olemassa se meidän tuota kansio, missä meidän se saitti nyt sijaitsee. Eli nyt me on luotu tällainen, kun se on nyt hirveästi typoilu, niin se on luotu. Sitten tuolta löytyy myös tuollainen kansio kuin Sites Enabled. Meillä on Apache tarjoaa tällaisen kuin A2EnSite, eli tällä enabloidaan joku saitti. Ja nyt me voidaan kirjoittaa tähän se Facebook. Sudotetaanpa vähän se. Noin. Nyt se on siis, se ei tehnyt mitään muuta kuin se tuonne lisäsi symbolisen linkin siihen meidän äsken luotuun tiedostoon. No, ei tää ei nyt valitettavasti vielä riitä. Eli täältä löytyy myös tuollainen kuin apache2.conf. Käydään vähän sitä kurkkaamassa. No. Noin, sitä osoittiin mennä perille. Eli täältä meiltä löytyy tämä meidän määritys, että tämä on olemassa tämä var www, ja sinne on annettu oikeudet. No, tässä on tällaisen valmiina tällainen defaultti kommentoitu, vaan mihin me voidaan nopeasti laittaa tämä meidän kansio myöskin. No, kuosuunäppäimet kohdalla. Noin, nyt meillä on sinnekin annettu oikeudet require all grants, eli all granted, ja nyt tuo selaimella on sitten, tai palvelin palvelee oikeata paikkaa. No, tämäkään ei vielä riitä, eli vielä mennään yksi pykälä taaksepäin. Täältä ETC:stä meille löytyy hosts-tiedosto. Lisätään vielä tänne että toi localhost vastaa facebook.local osoitteeseen. Nyt jos en ihan hirveästi ole typoillut, niin nyt kun me bootataan toi Apache, eli service, mikä service on Apache, ja mitä tehdään, restart, vai pitiköhän se olla reload, mitä se nyt sanoo, no jotain tällaista kuitenkin, kokeillaan molemmat. No niin, ja katsotaan, toimisiko tämä nyt tämä meidän facebook.local. Siellä on nyt jostain syystä www-alussa. http://facebook. No niin, toimi. Eli tämä tuli nyt täältä samasta. Eli voidaan vielä käydä tarkistamassa se. Eli
käydään tonne pistämässä, että hello Facebook. Noin, niin tämähän nyt voisi periaatteessa, tähän olisi voinut laittaa vaikka se Facebook.comin, mutta kun se nyt periaatteessa osoittaa vähän muualle, niin ei nyt mennä overridaamaan sitä. Siinä voisi olla Facebook.xxx tai Google.xxx tai Google.local tai vastaava. Näin saatiin kätevästi tällainen virtual host, missä voidaan devailla sitten omaa saittia. Tämä olkoon tämä video tässä.